morjesta kaikille. Oltaisiin just matkalla salille ja ajattelin, jos kuvaisi pitkästä aikaa treenin tonne Masobrossi-kanavalle. Ja syy siihen oikeastaan, miksi mä haluan kuvata tän, on varmasti se, että tää treeniohjelma on sen verran eksoottinen, että ei ainakaan itsellä ole tullut kovin usein vastaan. Elikkä se erikoisuus piilee lähinnä siinä, että jako on hyvin, hyvin erikoinen. Eli tänään mä menen treenaamaan oikean jalan ja rinnan. Ja huomenna mulla on vasen jalka ja selkä. Eli mä oon pilkkonut ihan jalat niinku per raaja. Ja tosiaan kerran viikossa mulla on kuitenkin jalat kokonaisuudessaan. Mut mulla on tässä nyt kolmas viikko meneillään tätä ohjelmaa ja oon huomannut kyllä, että on pirun hyvä, palautuu hyvin, pystyy treenaamaan sitä kovemmin. Ei ota läheskään niin paljon hermoston päälle, ei ota nivelien päälle, koska sä et yksinkertaisesti saa niin paljon siihen kuormaa. Keuhkot ei lopu kesken. Eli tässä on niinku ihan älyttömästi etuja. Ja sit jos alkaa miettimään, kuinka paljon löytyy yhden jalkaliikkeen, niin niitähän on oikeasti aika paljon. Mä oon samalla tässä nyt vetänyt myöskin diettiä. Mun käynnistys kolmas diettiviikko. 3 kiloa on tässä nyt paino tippunut. Ja kyllä mä tässä vielä varmasti otan sen 6 kiloa pois. Reippaasti alle 90, semmonen mukava kesäkondissi olisi ihan jees. Ja ei kai tässä mitään ihmeempi, sillai mennään salille ja mä voin sitten pistää vähän kuvatekstiin kerran, että mitä näillä liikkeellä haetaan ja muuta. Ja itse kun mä näit kuvaan, niin eihän näistä nyt mitään kauhean hyviä tuu, eikä mistään monesta eri kulmasta, mutta saatte jonkunnäköisen käsityksen kuitenkin, niin kuin, millaista settiä.